Isovairausku Bacterius rubiculatus on rouskuihin kuuluva syötävä sieni, koko ja ulkonäkö isovairauskun vanhemmiten jopa 20 senttiä leveä lakki on aluksi kupera, myöhemmin matalasti suppilomainen, lakin pohjaväri on keltainen ja siinä erottuu myös usein tummempia renkaita, lakin nukkaiset reunat kiertyvät vanhemmiten alaspäin, kuivana lakin pinta voi olla kiiltävä, mutta kostuessaan se muuttuu limaiseksi ja tahmeaksi. Sienen jalka ja heltat ovat väriltään kellertävät. Lyhyen ja tukevan jalan pinnalla on kuoppamaisia laikkuja. Maito on raakana polttavan kirpeää. Maitiaisneste on aluksi väriltään valkoista, mutta joutuessaan ilman kanssa tekemisiin se muuttuu rikinkeltaiseksi. Samankaltaiset lajit isovoirauskun kaltaisia voirauskuja ovat myös korpivoirausku L. tuomikoski, vihervoirausku L. olivinus ja villavoirausku L. leonis, jotka kelpaavat myös samoin syötäväksi. Kasvuaika ja paikka: Suomessa koivurauskua tavataan harvinaisena elokuusta lokakuuhun. Etelä-Suomesta Lappiin se kasvaa kosteissa kuusimetsissä ja puronvarsinotkoissa kalkkialustalla. Käyttö ravinnoksi: isovoirausku on ryypättävä ennen käyttöä. Se voidaan käyttää esimerkiksi paistettuna tai suolasienenä.